Me aloitan nykyään mun aamut aina tälleen, tai no oikeastaan me oon aika pitkäänkin aloittanut perus aamukahve kauramaidolla. Sitten me tuun tähän keittiön pöydän ääreen. Ennen me meni aina tuonne meidän makkareeseen työpisteelle, mutta nyt kun me oon kirjoittanut tätä mun kirjaa, niin me teen sitä mun läppärillä, että voi olla silleen liikenteessä. Me tuun tähän, sitten me katon mun kalenteria, suunnittelen tulevia päiviä, tulevia viikkoja, tulevia kuukausia, koska se on mun lempihommaa. Ja sitten me yritän kirjoittaa. Ja minä en ole siis kuvannut My Day-videota yli kuukauteen, niin musta tuntuu, että minä en ole hirveästi puhunut mun kuulumisista mun IG-storeissakaan. Tuntuu jotenkin, että ei ole pitkään aikaa niin jutellut teille. Mutta sitten jotenkin nyt, kun minä haluan saada tuon kirjan niin etenemään, mulla on nyt niin noin kolmas osa ehkä kirjoitettuna, niin on jotenkin semmoinen olo, että minä jotenkin niin säästelen, että minä yritän vaan käyttää mun päivät niin muihin juttuihin kuin esimerkiksi My Day-videoon, joka kuitenkin sitouttaa mut siihen projektiin koko päiväksi. Mulla on myös niin juttuja, mitä minä tuun paljastamaan luultavasti ensi viikolla. Esimerkiksi jos tämä kirjan IG-tili pitäisi tulla ulos ja kaikkea, niin musta tuntuu, että minä olen vähän niin koko ajan odottanut, että minä saan ne ulos ja sitten minä voin puhua enemmän esimerkiksi tästä kirjasta ja miltä on tuntunut kirjoittaa ja tälleen. Mutta tänään minä olen menossa tanssimaan ja yhden levyyhtiön juhliin. Ja sitten minä haluan kertoa teille tänään mun ekasta tatuoinnista. Aika jännittävää. Mulla on tällä hetkellä omat kynnet, mutta niihin on tehty geelilakkauksella ranskalainen manikyyri. Ja siis ne on niin ihanat. Mulla on niin jotenkin semmoinen naisellinen ja semmoinen huoliteltu olo, kun on kynnet laitettuna. Ja minä siis olen ihan pienestä pitäen rakastanut ranskalaista manikyyriä. Se on musta kivoin. Missä on lounaksi eilisen jämät. Tuossa on paistettua nuudelia, tofua, kesäkurpitsaa, porkkanaa. Joo, paprikaa. Mie lähden nyt sinne tanssitunnille. Tänään on siis nyt päivällä yhden Josefiina-nimisen tanssijan workshopit. Jännä nähdä, mitä siellä tehdään. Nyt on tosiaan niinku 2 tuntia. Me pyöräilin just kotiin ja vitsi, ihana raukea olo. Ja siis mua naurattaa, kun tuo oikeasti säätilan muutos kuvastaa tätä mun mielentilan muutosta. Kun ennen kuin mä lähdin tuonne tunnille, niin mulla oli vähän semmonen ei niin ehkä hyvä fiilis. Ja sitten just tanssittiin 2 tuntia ja sai vaan unohtaa kaiken ja nauttia. No perus, mulla tulee treenaamisen jälkeen aina superhyvä fiilis. Niin sit kun mä astuin sieltä tanssikoulusta ulos, niin tyyliin oli alkanut paistaa aurinko ja kaikkea, niin ihan perfect. Tilasin muuten tämmösen verkkatakin yhdestä kirppari kautta vintage nettikaupasta. Tällä voi hyvin larpata tanssia sitä aina. Oikeesti ei hele mikään kooma. Me on tullut joku 1,5 tuntia sitten kotiin. Ja me tulin tähän sohvalle puhelimen kanssa ja jumituin tähän. Väsyttää ihan hulluna. Oli kyllä ihana tanssia. Mulla oli siis 5:ltä yhden levyyhtiön kevätjuhlat. Me on siis vähän laiska käymään PR-tapahtumissa ja kaikissa tämmöisissä, mikä on toisaalta harmi, koska siellä näkisi just kaikkia muita vloggaajia ja muita sometyyppejä. Eli siis ihan niinku kavereita. Mut niin, se olisi niinku tuossa 2 tunnin päästä, että mun pitäisi oikeasti nyt jo mennä suihkuun. Mie en yleensä huomaa mistään jostakin kasvorasvoista tai muista hirveästi eroa niin kuin mun ihon kunnossa. Mutta siis öljyt, ei välttämättä edes just tämä nimenomainen öljy, mutta yleisesti öljyt tekee mun poskille tosi hyvää. Mie oon saanut tän Sugarilta PR-lahjana ja tää on nyt ollut mulla viimeisimpänä. Niin ei oo iho ollut pitkään aikaan näin hyvässä kunnossa. Tätä aina laittanut yöksi niin kuin puhistuksen jälkeen.
Oikeasti tulipa jotenkin raukka-olo, kun me koko ajan ootin, että koska Jussi tulee töistä, että sille alkaa tenniskohta ja yleensä se tulee tähän aikaan aina niin kuin hakemaan tenniskamat, niin sitten me muistin, että se menee suoraan töistä sinne tennikseen. Mutta Jussilla on kuulkaa uusi työpaikka, en ole siitäkään kertonut. Se aloitti nyt tällä viikolla uudessa paikassa. Mutta ei siitä sen enempää. Minä haluan kertoa teille vähän kuulumisia, kun en ole pitkään aikaa just kuvannut näitä vlogeja. Mutta siis kuuluu oikein hyvää. Aika paljon nyt kaikkea käynnissä. Ja mulla on oikeastaan tällä hetkellä niinku kaksi prioriteettia elämässä. Ykkönen on se, että pitää saada mahdollisimman paljon kaikkea aikaan, että niinku hommat rullaa. Ja samanaikaisesti mahdollisimman hyvin pitää huolta omasta hyvinvoinnista. Eli semmoinen näiden kahden asian tasapaino. Käytännössä minä haluan, että mulla on tarpeeksi aikaa palautua, olla vaan kotona, nähdä tai olla Jussin kanssa, nähdä mun ystäviä, harrastaa liikuntaa ja tälleen. Koska mulla on siis tällä hetkellä nyt niin kuin kaksi YouTube-kanavaa, sitten mulla on tää mun kirjan kirjoittaminen ja sit vielä yksi neljäs projekti, josta minä en ole vielä kertonut ja se paljastuu siis ensi viikolla. Niin jos vertaa, että silloin kun minä irtisanouduin mun töistä ja aloin tekemään näitä hommia, niin mulla oli siis vaan yksi YouTube-kanava, ei mitään muuta. Ja sit nyt mulla on niin kuin neljä. Plus tietenkin Instagram. Ei ihme, että on semmoinen olo, että koko ajan niin kuin säpinää, koska on niin monta projekteja, mutta nuo kaikki on tosi ihania projekteja. Ja minä olen siis ihan älyttömän kiitollinen, että minä saan tehdä tätä työtä. Ja muutenkin kaikki on niin kuin elämässä hyvin, on terve ja Jussin kanssa menee hyvin ja näin. Minä voin kertoa myös myöhemmin noista kesäsuunnitelmista, mutta pakko sanoa jo tämä. Mulla varmistui siis eilen mun ensimmäinen tatuointi ja sen laitto. Eli me on nyt kesäkuun lopussa menossa ottaa mun elämäni ensimmäisen leimon. Ja se tulee siis mun kätteen. Me on tosi pitkään miettinyt, että kun mulla on tosiaan ollut itsetuhoisuutta nuorena ja mulla on jäänyt siitä nuo arvet mun kätteen, niin mä oon pitkään miettinyt, että haluanko mä peittää ne vai en. Ja nyt mä oon niin kuin tänä vuonna ollut silleen, että nyt on se aika. Mä en jaksa enää yhtään piilotella niitä tai jotenkin miettiä. Koska kuitenkin sitä, vaikka mä oon sinut tuon itsetuhoisuuden kanssa, niin ne arvet on vähän semmoinen ärsyttävä juttu. Että jos mä oon jossakin tilanteessa, missä mä huomaan, että joku näkee ne, mutta mä en voi tavallaan avata sitä keskustelua, että niin, että tosiaan tämä ja tämä oli niin kuin syynä, niin sit se on jotenkin inhottava tilanne, että minä huomaan, että joku näkee, mutta sitten se vaan niinku jää siihen. Niin minä olen tosi onnellinen, että nyt se tapahtuu ja minä otan siis kuvion. En kuvaa enkä tekstiä, vaan tietynlaisen kuvion. Sitä ei ole siis piirretty vielä, niin en pysty sen tarkemmin kertomaan, mutta minä näytän sitten heti kesäkuussa, kun se on valmis. Tästä kyllä huomaa, että on kesää, että minä jaksan lähteä käymään tämmöisissä PR-tapahtumissa, koska siis vaikka ne on aina ihan superkivoja, musta on ihana jutella ihmisten kanssa, niin talvella minä olen vaan siis niin laiska lähtemään. Ja muutenkin mulla on jännästi monesti ennen jotakin sosiaalisia tämmöisiä juttuja, niin semmoinen jotenkin tarve, että mä haluan niin kuin peruuttaa viime hetkellä se juttu. En tiedä miksi, jotenkin tulee vaan semmoinen paniikki. Mut sit kun mä meen, niin sit mä nautin mun olosta ihan super paljon. I don't know why. It's weird. Let's go. Tämä! Olen niin pitkään halunnut näitä. 5/5. Otetaan jopa kaksi. Pitäkää nyt aina siis kuvaa silleen, että nyt joku hidastaa. Me ei voi sanoa, että tää on mennyt ihan ryppäämiseksi tää homma. Vahingossa. Näette. Nyt sä huijat. Valehtelimme, olemme molemmat selvit päin tässä. Aivan kuule. Ensimmäinen lasi menossa vastaan, että tuota... Niin. Taimi, ensimmäinen. Monesko sulla? Mä join vasta yhden ite. Että... Mä tykkään ottaa aika rauhallisesti niinku kemmossa. Näin niin... mä oon huomannut. Mä oon sua tuntenut tässä muutaman vuoden ajan. Olen saapunut kotiin. Oli hauskat juhlat. Mulla on särkeä päätä. On sitä tullut vanhaksi. Ei passaa juua enää yhtään. Heti tulee päänsärkö. Täällä on ruotsi, eikö mikä Suomen peli menossa. Suomen ruotsi. Vittu mä oon päässä. Sano uudet kuulokkeet, niin ei malta katsoa. Onko ihana, kun on saanut uutta elektroniikkaa? On jo puhelimen käyttöönottokin vielä. Kaikkea ennen. Miten on mennyt uudessa työpaikassa? Aivan jee.
Mutta joo, ehkä ihan hyvä, ettei tullut lähettää. Tuossa olisi niin kuin noiden juhlien jälkeen ollut vielä jatkot ihkussa. Niin. Ehkä ihan hyvä, että ilta loppui jo tähän. Mutta kiitos paljon, kun katsoit tämän videon. Ja jos sinä olet kaivannut näitä My Day-videoita, niin laita ihmeessä peukku ylös. Oli ihan kiva kuvata tätä pitkästä aikaa. Ja palaillaan seuraavien videoiden parissa. Nui halapa pakko saa. Oliko halpa? Mä uskon, että mä oon painepesuri. Nyt lähtee linnun paskat. Siis, takaisin lentoon.